Heipä hei ja tervetuloa seuraamaan Frisbeegolfi SM-kisojen kesän 2023 ensimmäistä kierrosta ja takaysi. Minä olen Hiltusen Arttu ja mulla on täällä mukana selostamassa Rauli Randy Savela. Kyllä, ja aivan etuysille jo päästiin näkemään niin huikea hienoja heittoja, että en malta odottaa, mitä tapahtuu takaysille, jossa on huomattavasti tikkusempaa ja jännittävämpää meininkiä, ainakin noin niin kuin heittojen suhteen. Väylät on kieltämättä kimurantimpia, vaatii vähän muutenkin kuin kättä, vaatii vähän aivoja. Joo, kaikenlaista. Joo. Tämä on siellä on muutama semmoinen kolo, johon pitää oikeasti, niin tarvii niitä mentaalivoimia ja ties mitä henkihahmoja, että onnistuu. Muumipappoja. Muumipappoja. Meidän heittoista Ryhäsen Miro aloitti -5 tuloksella etuisin jälkeen ja on jaetulla kakkossijalla. Christian ja Lauri on sitten -3 ja Rasmus Saukkoripi -1. Paljon nähtiin kaikennäköistä hyvää tuossa etuisillä. Antaa luvan odottaa paljon hyvää tätä takaisillekin. Ja sitten onkin erikoinen väylä tämä 10. Eli tuonne ei rystyllä pääse. Sinne ei rystyllä pääse. Elikkä jos haluaa rinkiin puttailemaan, niin kämmentä pitää heittää. Elää viiti, Miro. Rolleri. Elää viiti. Rolleri on kyllä kieltämättä kiinnostava heitto. Harmillisesti. Eihän se ole mandatu. Ei. Ei, siinä on vain joku punainen merkki muuten. Joo siis. No siitä on helppo paari vielä naputtaa. Niin pelottavasti Miro meinas heti pistää mut syömään sanat. Mutta rystyheitto ja rolleri on kuitenkin vähän vielä eri asia. Joo. Tämä näyttää hyvältä. Tämä on vielä ne. Se on hyvin tarkka sitten, että jos haluaa tuohon rinkiin päästä. Että hyvin, niin kuin useimmat menee pitkäksi onnistuneet kämmenet. Joo. Useimmat kämmenet menee pitkäksi. Mutta tuossa oli aika kiva jarrun, sai Rasmus ja mukaville paikoille. Pieni fleksi tulee sieltä Christianiltakin. Ei osumaa. Ja just pitkäksi. Näin. Pitkäksi. Mutta 12-14 mitä lie siinä on. Nyt näyttää siltä, että tulee ihan kamaasti. Oksat päräjä. Ei oo totani. Vähän katoo aurinkokin pilkistä. Joo, se voi tuossa puttikriinillä helpottaa kyllä, jos pääsee vähän tyynemmästä laittamaan. Laudalla vähän kovempi puuosuma siinä ja joo. Siitä jäikin sitten 20 metriä hyvinkin. Ja reippaat vielä päälle. Sehän se vähän Lauria keljuttaa. Kyllä. Mirolla hieno idea, harmi ettei aivan toteutunut tässä tuo hänen rollerin avauksessa. Kyllä. Aika rutiini lähäri sieltä, ei probleemia. Kyllähän se pieni alamäki, distanssi riittää puttiin helposti, mutta ihan leija. Vai oliko vähän tommonen niinku, no jos sattuis niin, menemään. Siltä se näyttää. Siinä ei kuitenkaan tuu autti ihan heti vieressä. Ei oo. Tää ringin ulkopuolella taitaa autti mennä. Ois tuossa voinut ehkä rohkeammekin hakea, mutta Christian sen sijaan laittaa putin sisään. Ja varmasti hymyilyttää tämä. On mukava nähdä ne Kuoksallakin meidän videolla onnistumisia. Että niin monesti on sitä aina niin hehkutettu ja sitten on videolle sattunut aika usein sitten vähän se huonompi kierros. Niin, että sitten ei nähdä Kristiina kuin yhdellä videolla vaan. No niin, mutta nyt on ne. Oho. Eihän. Ei sentään. Ei mennyt pihalle asti, mutta pitkä paluuputti jäi vielä kuitenkin Rasmukselle siinä. Joo. Ja hyvin upotta. Hyvin. Vähän jännitti. Ja sitten on siellä Miron putti varmasti sisään ja Lauri vielä viimeisenä sitten nostelee. Helpon paari. Joo. Aika lailla pelas niin kuin oletinkin tää väylä, että paaria tulee. Ja siellä vähän kokeillaan. Mm. Ja sitten yksi kokeilu meni. Siellä on myöskin Oskari Wikström, entinen Suomen mestari, noussut tuonne kakkoseen. Joo, hienosti pelannut. Sitten on tämä, pitää olla kuule melkoinen kirurgi. Tämä on kieli keskellä poskea. Joo, jos haluaa tuota väylää pitkin mennä, niin se on todennäköisesti putteri on se sun valinta. Mm. Ja pitää olla niin herkkä. Tai sitten voi vaan
rutiinilla vetää sitä tuonne mehtään kämmeneen ja perille. Silleen mä oon tämän pelannut ja yllättävän hyvin toiminut. Sellainen väkivaltainen suhtautuminen. Just semmoinen. No siinä on niin kuin tämmöinen heitto. Putum. Se osuu puuhun, mutta ne joskus mennä läpi. Joskus se ei osu. Niin. Siis se on tässä rystyssä, niin kato, kun pitää olla ihan alussa tarkka. Että sitten vähän aukeaa. Mutta kun se harmittaa niin vietävästi, jos se osuu tuohon alkuun. Tämä ei osu, mutta liian pitkälle. Sieltä voi olla kyllä haastava päästä koille. Joo, kyllä. Katsotaan, mitä Rasmus löytää tälle väylälle. Leveitä kämmentä näyttäisi mittailevan sieltä. Joo. Maksimileveä oli kyllä tuosta aukosta. Ja näin. Ja sieltä. Juuri näin. Hienoa heitto. Erittäin hyvä heitto, mutta ne, katsotaan näkyykö kamerakulmasta. Että veikkaisin, että menee vähän tuolta epävirallisia linjoja. Katoppa. No en nyt. Kyllä se, tuolla on niin paljon sitä mehtää, että. No. Mutta se on vähän tämmöinen 50-50 heitto tuo kämmen tässä, että jos se menee, pääset puttaamaan joko kympistä tai jos käy noin hyvää tuuri. Niin. Lauri pelaa sisempää linjaa. Joo, se meni väylää pitkin ja se menee just näin. Loikat 15 metriä, mutta ylämäki paluu putti siinä, pääsee taas niinku surutta huokasemaan tuohon. Tää on tuotani. Tää on hankalaa. Oh, mennäisin sanoa, että verrattain helppo lähestyminen. Tää vaatii niin paljon tuommoista tatsia ja siinä nyt ei oikein onnistunut siinä. Se oli, sanoikin, joo. Että tuo on vaikea. Epäonnistunut. Tässä taas vaikeus perustuu ihan johonkin muuhun. Joo. Tämä ei ole Arttu helppo. Tämä on vaikea. Joo. Sitä taitaa olla pökälettä tarjolla. Mä just rupesin haistelemaan, että nyt taitaa. Joo, sieltä ainakin yksi kipaalle semmoisia saatiin. 15. Birdiputti ylämäkeä. Joo, ei tarvi jännätä mitään muuta kuin, että osuutaanko koriin. Hyvältä näyttää. Marginaalisesti liian kova. Hyvä yritys. Joo. Vaikea tuosta itsensä moittia kyllä. No olisi niin hyvä putti, että eipä siinä nyt. Kristian jätti tosiaan itselleen. Aika vaikean kakkosputin, mutta laittaa sisään. Hyvä putti. Tuo nimittäin harmittaisi aivan vietävästi, että siinä on mitä lie 40 metriä lähestyminen. Niin, alamäki putti. Niin, ja sit joudut vetämään 12 metrin putin siitä. Niin. Mut hei, ei mitään. Se meni sisään. Niin. Lopputulos merkkaa. Niin, aivan. Se on aivan sama lopputulos kuin mikä Lauri tulee tästä ottamaan. Joo. Mutta ei sama lopputulos kuin mitä tässä Rasmus laittaa. Se oli hyvä putti. Ja hyvin pelattu päällä. Joo. Miro joutuu vielä sieltä taputtelemaan yhden kappaleen pökäleitä pois sieltä haisemasta. Se on kyllä tälle väylle ihan hyvinkin odotettavaa, että hei, tuosta yksi ottaa punaista. Joo, se on. Kun on niin paljon puuta, ei voi mitään. Niin paljon, niin hyvää. Niin hyvää, just näin. Väylä 12. Tässä on kaksi koloa, mistä mennään. Vähän epäonnistut haiseri, niin silloin se yleensä menee ensimmäistä kolosta. Ja sitten on tuo taaempi kolomista kautta haiseria myös heitetään. Se on, kaikki täällä nyt on varmaan samaa mieltä minun kanssa, jotka on tuonne käynyt heittämässä. Että sinä heität sinne haiseri ja haastat niitä puita. Toivot parasta. Että ne, se osuu tai ei osu. Että niitä on ihan, minä sanoisin, että mahoton silleen. Oho. Heittämällä yrittää väistää. Navigoida tuonne. No, et se vetää, sinne heitetään haiseri, joka haastaa ne puut. Ja jos käy tuuri, niin pääset tuonne Rasmuksen kaveriksi. Jos ei käy tuuri, niin katsotaan. Sitten ollaan jossakin muualla.
Joo, ei mitään. Hyvin tuli eri se. Linja. Kyllä. Mutta samankaltainen lopputulos. Ehkä jopa parempi. Laurikin heittää tämmöistä vakaata väylädriveria, joka... Linja näyttäisi hyvältä. Noin. Mutta siinä just... Sanoisin jopa, että parhaimman näköinen heitto noista kolmesta. Että tää on sinänsä... No kyllähän me saadaan antaa vähän kritiikkiä. Totta täällä. Kai. Niin. Ai. Ja... No joo, sinne se meni. Se on itse asiassa ihan ok. Varmaan joku baari ja on sieltä on, ihan... On reitti. Mutta tää meinaan, että ne... Tää on vähän minusta tuntuu semmoiselta uhkapeliväylältä, että se on niinku... Tuuriväylä. Niin. Joo. Niin en oikein välitä näin niinku SM-kisoissa. Mm. Laurille jäi kuitenkin birdie putti siitä. Vähän liikaa oli tällä kertaa. Oli joo kyllä. Ja pääs kuitenkin edellisellä väylällä jo vähän kalibroimaan tota pitkää puttiaan taas. Tässä on... Pitkä putti, mutta Miro laittaa sen sisään. Hieno par pelastus. Sitten meillä on Rasmus, taisi olla, olisiko... Jaha, no otetaan, mikä ehti? Kyllä, sehän oli komea käy. Putti. Hyrylän mies laittaa pitkää puttia sisään. Sinne niin. Tässä oliko tuommoinen 12 metriä olisiko ollut? Joo, 12-13. 11, no 12. Ja pönttö. Ai. Se ei ollut paljon ohi. Ei ollut. Mutta se oli riittävästi. Niin tosiaan. Ja joutui vielä ysiin sieltä. Nämä harmittaa kyllä jos. Ei hyvä. Harmita. Ei harmita. Väkevää puttaamista kaikilta taas. Vaikka ei tosiaan. Ykkönen emme sisään, niin kakkonen kuitenkin. Joo. Uppoa. Ja Kristianin birdie-putti. Ja hyvää puttaamista on ollut tänään, niin anna mennä. Jatketaan vaan loppuun asti. Olisiko tuo puu ollut tuossa? Olihan se vähän ilkeästi. Oli se vähän siinä tiellä, totta kai. Mutta oli se myös Kristian aika lähellä. Että... Niin, kyllä tuo silti pitäisi pystyä laittamaan, vaikka haaralta sitten. Tämä tietysti on tämä tuttu selostajana. Niin, kyllä. Meepä itse sinne. No se nyt siellä autolla. No minä olin. Ja kyllä mä noita tein. Tää ei siinä. Kyllä. Ei siinä. Minkälaista tulossa sä oot itse tähän kyseiselle väylle saanut? Onko tullut onnistumisia? Ai no, mitäköä. Pari pirkkua. Mikä ettei? Pari pirkkua. Vihreätä kortti. Sun uhkapelit on selkeästi vetäneet hyvin. No siis kun se on minun hurja luontoni, että mähän nautin tuotane uhkapelaamisesta. Se on Saarijärven kasinoa. Joo, ei oo. Sitten on, tämä on kuule Arttu hieno väylä. 151 metriä, tarvii tosi presiis heito. Kuule. Siinä voi olla, minä löysin kolme semmoista niin kuin hyvää valintaa tähän, että se on joko hyzer flip keskelle tai ylikääntävä keskelle. Ja sitten vielä löytyy korkea hyzer linja, joka heitetään tuonne vähän niin kuin sivuttain ja annetaan sen feidin mennä väylää pitkin. Kaikki nämä, no niin kuin tässä tämä nyt näyttää just sitä, että heitetään tuonne oikealle ylös. Valitettava puuosuma. Mutta tämä on hirmu vaikeita heittoja, joka ikinen noista. Matka on pitkä, mutta mun lempiväylä. Ja tällä väylällä kuitenkin, vaikka matka on noinkin paljon par kolmoseksi, niin tässä on niin paljon alamäkeä, että tämä pääsee vähän köykäisemmälläkin kädellä tuonne putille. Joo, kyllä. Väylädrivereita varmaan suuri osa tarjoaa tähän. En tiedä sitten tuosta isommasta linjasta, mitä Rasmuskin haki tuossa. Laurikin heittää. Tosi vakaata kiekkoa, mikä ne... Johtaa siihen, että se päätyy väylä vasempaan reunaan. No niin, minäkin sitä, että se väistämättä menee tuon. Niin. Eli tuon takia siihen haluaisi sen pienen... Niin. Niiauksen jompaan kumpaan suuntaan, että joko suoraksi tai vähän yli. Mutta toisaalta jos tällä väylällä... Niin, niin tässä on nyt tämä suorempi. No niin. Tämä on just niinku, mitä sinä sanoit, että miten tähän pitäisi heittää. Ja tämä onkin paras avaus.
Juuri heittämällä näin. Paras. Heittämällä paras. Tämä lähestyminen on vaikea. Joo. Tämä on vaikea. Se on niin ilkeä kriini putaat. Olipas tosi pehmeä kämmen. Ja sinne ringin reunalle. Joo. 8,5 metriin. Kyllä siinä korin tasalle. Joo. Siinä on joka puolelta huono putaata oikeastaan. Joo. Laurilla on täällä tosi paljon putaattavaa. Pelaa vaan alle sinne. Olisiko siinä oksat ollut vielä eessä, ettei saa ilmakaan. Mites Kristian? Edellisiltä väältä oppineet, nyt pitää varmaan haarata laittaa. Mutta vähän sen näköinen naamalla, ilmen naamalla, että pelaa vaan tonne korille. Joo. Joo, näin just. Ei siellä oikein ollut. Sitten on par putti ja vähän jännä semmonen. Ai jai jai. Ei ole nyt ihan kalibroitustana ollut tuo putti tänään, mutta paluputit on mennyt kaikki tähän mennessä. Tääkin meni 12 asti. Ei. Oh, niin, ne spinaltapin marsseet meni vain 11. Niin meni. Ampetu eleenpäin. Sieltä. Ja sieltä. Huikea hyvin pelattu Mirolle. Komea heitto oli. Upea birdi ja sillä muuten napatti johtoasema tässä heittoissa. Joo. Lauri pelaa varmaan paria sinne. Jo viides par putkeen. Varmaan Lauria vähän turhauttaa jo tämmönen, että ei tule niitä vihreitä. Joskin tämä aika varmasti on ihan tyytyväinen, että ei tule sitä punaistakaan. Just näin. Tällä radan vaikeammalla osuudella. Tulee itselle vähän onko mikä se on nyt näillä sotilaat tulee? Onko se post traumatic joku kato PTSD? Niin. Post traumatic stress disorder. Pelasin just samalla lailla kuin Rasmusta väylä. Niinku ihan samalla tavalla. No tossa saat nukuttua ensi yönä. Joo, toivottavasti. En tiedä, saattaa herätä huutamaan. Väylä 14 ja par 4. Radan tilastollisesti toiseksi vaikein väylä. Joo. Eikä mikään ihme tässä on ne. Kun tuulia tulee, niin tosi nopeasti tulee numeroa. Ja auttihan on joka paikassa. Auttia tässä. Joka paikassa. Heitot sinänsä on helppoja. Kunhan vaan oikea kiekkovalinta ja suoritat. Kyllä. Se on sillä selvä. Tämä näyttää hyvältä. Just. Aivan niin kuin mahtava heitto. Katsotaan. Oliko siinä 100 senttiä tuossa, minkä ohi meni? Se taitaa olla siinä 100 senttikun nurkilla tuo avaus, mä luulen. Kristian riipas tommosen. Tää on kanssa hyvän näköinen heitto. Rennon vipin sinne ja kato, se on satkun tikku näkyis oikealla. Joo, siellä toi punainen tikku. Joo. Juuri näin. Kyllä minä sitten ihan oikein katoin. Katoit oikein. Lauri lähtee kanssa vakaalla business driverilla hakemaan. Korkeampi linja, mutta tää feidailee varmasti hyvään paikkaan. Joo, ei mitään probleemaa. Vähän lyhyempi kuin edelliset. Ja katsotaan, saako Rasmus nyt tässä vaiheessa kasattua itsensä takaisin tuo edellisen päivän harmillisen ja puttirallin jälkeen. Ja siinä otti jo tuuli vähän ikävästi kiekkoon, mutta ai miten mukavasti pomppii sinne. Hyvin ja tuli pois sieltä oksia alta. Tuolta oksia alta on nimittäin ikävä jatkaa. Joo, ja siitä ei ole enää pitkä matka korillekaan. Lehtis Lauri. Nyt okset heiluu vähän ihan eri tavalla kuin aiemmin. Joo. Ja aivan liian flättinä laittoi tuon heiton ja se menee auttiin. Aika tuttu tällä väylällä. Et se on toimaa se tosi nopeasti sen kiekon tuonne oikealle. Josta syystä minä suosin tällä väylällä tätä rystyheittoa, vaikka nyt menikin auttiin tämä, mutta sinne ne tuuli vähän tarttuu tuohon kiekkoon. Kyllä, näin teki. Tämä se väylän tekee niinku vaikeaksi. Siinä on tosi ilkeä tuulet tuossa ja erittäin nopea tuo
tosi leveälle, mutta pitää päästä siihen leikatulle. Ei. Se taisi nyt syödä miestä ihan rotan lailla. Joo. En tiedä kuinka paljon rotat syö miehiä, mutta sanon mukaan aika paljon. Mä en tahtois jatkaa tätä mun PTSD-tarinaa, mutta niin arvoin miten mä pelasin tätä väylää. Rasmuksen lailla. Rasmuksen lailla, että kyllä nyt tulee paha olo siellä flashbackkejä. Mä rupean heti hikiin valumaan. Joo. Sieltä on aika pitkä lähestyminen vielä korille autin ylitä, mutta tää onnistuu aika hyvin. Joo, kyllä se sinne taas jää. Kato, etteihän se nyt vaan, sekin mä auttan, mutta ei mennä. Sitten on Christianin birdie putti. Ai ai, alarauta. Avituksen matala. Joo. Mutta ihan kelpo yritys. Tässä on Laurin bogey putti, jos en ihan väärässä oo. Paari putti. Eiks mennyt autti? Meni, mutta se oli kakkosheitto, mikä meni autti. No seuraava on bogey putti. Niin, kyllä. Sitä mä tarkoitin, Arttu. Niin tarkoititkin. Ja sieltä Miro kanssa autin rajalta. Hyvä paari. Joo, paarin tässä väylällä voi olla ihan tyytyväinen. Ei siellä kuitenkaan niin yhdellä pokilla selvisi Rasmus, että ne... Niin sama kuin mitä Laurille on tulossa. Just näin. Kristianille paari vaikka ei autteja ottanutkaan. Niin tossa on kuitenkin niin lähellä tuossa korin vieressä tuo autin raja, että... Joo. Jos siitä painaa sinne puolelle autti, niin se kuitenkin on ihan mahdollinen. Kyllä, kyllä. Ympyrän nelonen siihen ottaa sitten. Ja siellä vaan Eemi Pantsari huikeata kierrosta pelaa. Niin etuisin jälkeen oli 7 alle ja nyt kun on 14 väylää pelattu, niin edellä, no, vaan 8 alle. Että, tai siis todella, ei voi sanoa, että vain 8 alle, kun 8 alle on paras tulos. No muistat, kuinka paljon vihreätä oli meidän kortissa etuisiltä. Niin. Nyt on vähän erinäköinen tämä takaisin. On, kyllä. Mutta nämä on hyviä väyliä. Väylä 15, 227 metrin parvitoinen. Tämähän niinku teoriassa on niinku 3 heitolla otettavissa. Joo, ja varmaan... On tullutkin eagleä, minä luulen, tälle väylälle. Se vaan... Se on vähän kiikun kaakun, että kannattaako sitä hakea. Eli se vaatii sen, että avausheiton pitää mennä ihan... Ei ole varmaan 130 pitemmälle tarvii edes heittää. Ah, okei. Okay. Ei tarvii varmaan, että niin se on vaan... Katsotaanpa, heittääkö Christian esimerkiksi. Ei sekään lähtenyt hakemaan Mille? Sinne oli taskuun. Oli aika pehmennäköinen heitto. Joo. Laurilla on ainakin nopea kiekko. Lähtisikö se hakea sinne taskuun? Se on joku 130, mä luulen. Pieni ylämäki ehkä. Kova heitto ainakin on. Tässä on mahku. Ja tarvii ison skipin. Ei. Mutta hyvän paikka. Joo. Siis se on silleen, että ne, jos se ei mene sinne taskuun tuolla pitkällä vasemmalla, niin se on melkein sama, heittääkö tuohon putteri vai minkä kiekon tuon. Niin kuin, sitä ei just... Nyt, Rasmus. No nyt ollaan. Ai herranjestas, miten kauas se heitti. Se on pitkällä, joo. Hoho, joo. Siitä pääsee hyökkäämään. Veti vähän nyt, toi oli kyllä... Miten se heittää noin rennon näköisesti? Se on, niin kuin ne amerikkalaiset aina sanoo, se on se... Mikä se on? Ne sanoo jotakin. Hyvä heitto oli... Effortless distance. Joo. Se on se sana, mitä minä haetan. Ja tälleen tätä pelataan. Elikkä väyläsuunnittelijan ideahan on ollut, että ne pelataan tuolta, kierretään niin kuin väylää pitkin. Mutta kaikki pelaa tästä koivujen läpi. Siinä on niin paljon tilaa. Just näin. Siihen jos laittaisi autin tuohon, niin se voisi niin kuin kuumottaa vähän eri tavalla. Mutta siltikin varmaan niin, kaikki siitä. Pelaa tuosta, että ne... No niin, kato taas. No. Siinä on mahku hyökät. Mahku on, mutta ne... Ja ehkä tarvettakin nyt voisi sanoa, että... On. Sieltä lähettiin. Ja sit toivotaan parasta. Pikku puuosuma ja isompi puuosuma, mutta siltikin kakkosrinkiin se ihan on tehtävissä. Kyllä. Tää on tää loppu tosi rajuutessa. Joo, siellä on todella paljon lehtipuuta tarjolla.
se on melkein, että sillä ei ole edes... Melkein pönttö. Joo, se ei ole oikein edes väliä, että niin missä tässä on tai kuinka lähellä. Kun se on melkein kaikki joutuu tuon samaan. Tää nyt ei ole enää ihan niin arpapeli, mutta niitä puita on ihan hirveästi siellä. Puita ja kiviä. Joo. No, annetaan nyt kritiikkiä. Minä en välitä tästä osuudesta tällä radalla oikein, kun siinä on niin paljon tota... Näin. Noita. Laurilla murheet jatkuu, mutta mites Rasmus? Päättyykö murheet? Hyvä yritys. Oi. Ei se sen männyn vika, eiku mikä tuo lehmus. Lehmuksen vika on. Eikö se siihen osunut se kiekko? Ei, vai ehkä. Siis se tuota niin edellinen niin, heitto. Kyllä, ehkä. Se oli sen lehmuksen vika. Ihan oikea osoitteeseen meni. Ehkäpä näin. Lauri puttamassa birdia. Eikä onnistu. Laurin vaikea jakso jatkuu, mutta Miro sai kuitenkin birdin sieltä ja joo. Onhan se Rasmuksellekin birdi nostettavassa. Kristianille ja Laurille paarit sitten. Paarit naputella pois sieltä. Niin Kristianakin nyt jo aika pitkä pari jono siellä menossa. Joo, tää on tota ne... Se on vaikea selittää tätä varmaan muille, jotka ei ole pelannut tuolla. Mutta minusta nuo kaikki tuntuu ihan helpoilta pirkoilta. Aivan. Mut sitten niitä ei vaan tuu. Vältä 15 oli siis tullut yksi eagle ensimmäisellä kierroksella. Joo. Haluan nostaa tämän esille täällä. Se oli nimittäin tamperelainen Daniel Davidson. Joo, no yllätty. Ei, no yllättynyt. Et yllättynyt, että oli Daniel. Tupla D. Puskaradio kertoi mulle, että ne Rasmus oli heittänyt tämä harjoituskierroksella 30 metriin tämän väylän. Jaha. Niin, että semmonen 190 metriä. Semmonen. Juu. No niin, katsotaan Rasmus. Ei se varmaan nyt sitä haeva. Tää on vähän... Mä luulen, että kauas tuo varmaan meni. Herran jestas. Melkoinen siivu. Mutta tää on kuitenkin vaan niinku haiser, että ei haettu semmoista distance leijatusta tossa. Mutta toi on ihan... Lyötä tuuleen vielä. Pääsee heittämään. Ihan holtittoman pitkä haiseri. Entäs tää? Siinä oli vähän tommoista flippiä, pikkusen suorempi linja. On joo. Mut niin, kaukana se on sekin. On se. Des Lauri. Vähän sisältä. Joo, siis se oikein hyvä heitto keskellä pelissä. No joo. Nää kaikki on niin, tässä ei kovin paljon tarvi distanceja tosta, että ne... Niin. Tuo 120 menee melkein itsestään tuonne alamäkeen, jos heittää driveria. Sitten haetaan tuonne koivua kohti joko rystyhaiseria. Mee peli. Hyvä. Hyvä. Rystyhaiseria tai sitten kämmentä, jossa ei haasteta tuota auttia ihan niin paljon. Lauri lähtee hakemaan tuosta autin yli. Leveätä haiseria ja pientä skippiä kaivataan. Isompaa skippiä kuin no, tuo, mutta... Ringin reunalle. Kyllä. Kuoksu lähtee tarjoamaan samanlaista. Tässä on ehkä vähän enemmän umpia mukana ja sehän on oikein joo. Hyvä. Ja vihdoin päästä... Tämä on tosi ikä. Se heitti haiserilla tuonne ja nyt heitetään... Toro. Siis niin, lähestymiskiekolla. Tämmönen vippi.
vippi. Joo. Vähän tuommoinen rannevippi tuosta. Vips. No ehkä olisi kannattanut ottaa jotain pikkusen nopeampaa. Tai heittää vähän kovempaa. Mm. Ja Miro puttamassa ensimmäistä. Joo. Matka on itsen toista. Ja sieltä sisään. Hieno putti. Oli tosi miellyttävän näköinen putti. Joo. Siinä oli kaikki menossa koria kohti. Kyllä. Ja takajalka poispäin korista. Ja siellä oltiin jo toivottamassa. Dead center. Toivottamassa, että terve kori. Niin oli, kyllä. Oikea oppinen putti. Tämä on toki kaikki opinto oikeita, mutta siinä kanssa oli käsi ojennettuna peukalon ylhäällä sillä, että morjestaa pöytää. Kato, kyllä siellä saatiin Rasmuksellekin hymynaamalla taas. Niin. Ehkä se kuunteleva Weird Al Yankovicia tuolle ja naurattaa ne sanat sitten. Joo. Lauri. Oho. Ei. Oli... Joo. Vähän semmonen. Ja hieno putti Kristianalle kuitenkin. Pöli. Ja takaisin on kuitenkin kaksi alle siellä. Joo. Puhtaasti pelannut, niin mikäs siinä? Sieltä Lauri valitettavasti joutuu paari ottamaan. Sieltä näyttää kärki tällä hetkellä. Eemi, Nikke, Teemu, Miro. Joo. Väyli 17. Tähän ne oli rystyllä jälleen kerran. Tämä on toinen väylä tällä radalla, johon ne rystyllä on hirmu vaikea päästä korille. Joo. Tää kämmentä tai... Rulla. Kyllä, vanha kunnon rulla. Siellä tulee. Hyvässä asennossa, jos vaan tuon puun väistää. No, mut hei, peliin. Joo. Tosta on hyppyputti korille. Kolmonen sorttia. Ja let's go. Te on Rasmuksella ja Kristianilla. Tää pitäisi olla semmonen just nää. Siinä on hyvän näköinen kämmähenttä. Voi pojat. 115 presiis. Joo. Aivan. Tuo oikeasti, tuo ihan kunnon vippasu tuo noin. Aimo Tillikka. Joo. Pitää antaa kuitenkin reipas ilma sille. Tässä ei ole reipasta ilma. Ihan lähti pelaamaan vähän niinku skippiä ja... Autti. Oi voi. Kristianin hieno takaysi on nyt vähän ottaa osumaan. Mites Lauri? Sieltä nousi flatiksi ja... Vähän liian leveä. Mut niin. Esteettömälle putille. Joo, sinne se kakkoseen. Joo. Kristian lähtee taas huijaamaan noista mutkan sisältä ja tilahan siinä on ihan riittävästi. Oon. Sinne vaan joku A2. Ja... Näin juuri. Ja nelonen kortti. Niin kuin sanoit, hyppuputti korille. Riittää aivan hyvin. Lauri puttamassa birdia. Matkaa on toistakymmentä metriä. Ja toisen kerran putkeen saman mittainen putti oikealta ohi. Rasmus. Ei. En ole kaksinen huultelukija, mutta osaan en arvata kyllä, että mitä hän tuossa sanottiin. Se oli joku selkeästi, no. Eipä puututa nyt siihen, siirrytään eteenpäin. Tai se lauloi joku sana, joku biisin mukana siinä. Jotain. On vaikea tuosta Rasmuksesta sanoa, kun sillä sen korvana peittolla. Oh. Se oli lauleskelle. Semmonen sitten. Niklas Anttila noussut sinne jaadulle ykkös siellä myöskin. Ja väylän 17 jälkeen meillä on tapana sitten aina arpoa yksi kiekko meidän patroneiden kesken. Eli osoitteessa patreon.com/discgolffinland voi liittyä meidän kuukausilahjoittajien joukkoon. Ja
minimilahjoituksellakin pääsee mukaan arvontaan. Eli tässä kyseessä heittuessa olleet pelaat on laittaneet nimmarit tämmöisen Disc Golf Finland kiekkoon ja Latituden tekemään kiekon tällä kertaa saa Juho Uusitalo. Onneksi olkoon Juho, saat tällaisen upean, upean kiekon sinne itsellesi. Väylä 18, viimeinen väylä. Par 3, 140 metriä. Tämä on Artun nostopirkkoväylä. Eikö ei. Ole? Aerolla vaan. Aerolla lirvautta. Joo, aerolla lirvautus tuonne. Tässä tämä on aika tutun näköinen heitto. Nyt lähti vähän liikaa viemään tuonne oikealle, mutta vetään tuota pyörehköä puskamaista puuta kohti. Kevyesti ylikääntävä. Ja hirvittävän kova. Ja hirvittävän kovaa heitto. Toki sitten tämä saukkoriipi, niin tämä on ihan erilainen tämä heitto. Herranjestas. No se oli kyllä melkoinen tirvasus. Mites Lauri? Sitten lähtee kanssa kääntämään. Nätti heitto. Niin kun ei paremmin ei voi piirtää tuota tämä heittoa. Täydellinen frisbeegolf heitto. Oli siis tähän väylään täydellinen heitto. Joo. Upea drive. Kristiina lähdetään tuosta perushyssä mitarilla. Siltikin lähti kuitenkin ihan tuommoista niin täyttä flexilinjaa hakemaan. Eikä edes kerennyt vääntää yli niin paljon. Se oli melkein haiserissa koko matka. Että. Miro jäi vähän kauemmas. Ei mitään. Kori alle. Siitä paari pois. No, 7 alle kärkikortti. Hienosti pelattu. Rasmuksella. Ringistä pöydiputti. Ai. Tänään on ollut vähän ollut kuule puttikateissa nyt. On vähän mennyt oikealta ja vasemmalta ohi. Sillä niinku heitto on ollut kohdalla. Kristian puolestaan erittäin hyvin putannut tänään. Pari puttimissia siellä on ollut, mutta... Joo, mutta noin niinku tasainen oli Kristian tänään. Tosi tasaista peliä, hyvää, niinku, hyvää golfia. Ja piti hyvin päänsä kyllä mun mielestä tuossa kierroksella myöskin, että ei niinku näyttänyt juuri tunteita, vaikka varmasti tunteita olikin siellä. Ei juuri näin. Rasmuksella vähän vaikeampi. Hyvä paluuputti kuitenkin. Ja miinuksella. Kyllä. Ja Lauri -3. Sekin oli Lauri ei ole myöskään tyytyväinen omaan kierrokseensa, mutta ne... Niin, takaisin yhdellä bokilla, yhdellä pöydillä. Joo. Nollaan. Ja etuusi 3 alla. Siinäpä se. Ja näin nähtiin, että kärki heittua sitten ensimmäisen kierroksen jälkeen. Toisella kierroksella on Niklas Anttila, Teemu Lampainen, Ville Ahokas ja Miro Ryhänen. Tuttuja nimiä. Kyllä. Hyvä nähdä tuo, että kuinka tuo Miro tuonne kärkikorttiin on päässyt. Ja meillähän sitten tosiaan Kristian jakaa sitten 6. sijaa ja pääsee sitten meidän kortille huomennakin. Kyllä. Saadaan me huomennakin varmasti hienoja heittoja nähdä. Se on muuten kiva saada tuo Eemi Panssari nyt sitten tuohon meidän joo, minä en ole miestä nähnyt ennen. Sama vika. Samu Åström sen sijaan tutumpi meille ja samoin tietysti Tallikasen Teemu. Tässä on viivan allakin vielä sitten, tai sijoilla 6 eteenpäin, niin paljon tuttuja nimiä. Mielenkiintoista nähdä esimerkiksi kuinka entinen Suomen mestari Väinö Mäkelä tuolla sitten seuraavilla kierroksilla hyökkää. Kiitoksia, kun katsoitte tämän video. Minä olin Hiltusen Arttu ja mulla oli mukana tänä selostamassa Rauli Rändi Savela. Nyt ei muuta kuin hyviä heittoja.